Ajattelisin, että meidän opiskelijat hyötyis sellaisesta videon jälkikäsittelystä, joka lisää sen havainnollisuutta. Ja yksi kätevä toiminto on ihan Windowsissa oleva mahdollisuus käyttää tämmöistä kynää, jolla piirretään videon päälle ja sitten se jälki jää siihen. Tässä on tiettyjä käytännöllisiä toiminnallisuuksia. Täältä ylhäältä valitaan kynän väri ja sen jälkeen vain piirretään. Ja jos on käytössä piirtokynä, niin tämä piirtäminen on tosi helppoa. Ja näin. En tee tätä nyt tässä kovin huolellisesti, mutta ymmärrätte tämän idean. Tänne laitetaan tekstiä ja mitä nyt ikinä kokee tärkeäksi, mihin kokee tärkeäksi opiskelijoiden huomiota kiinnittää. Mä oon käyttänyt tätä jonkin verran PowerPoint-tekstien havainnollistamiseen siten, että mä alleviivaan sieltä ydinsanoja. Tässä on valmiina sellainen toiminto, että kun tämän laittaa, muitakin pyörimään, muitakin niin huomaat, on. Eli pienellä piirtopöydällä sitten tämä jälki myös se tulee tässä. Ja se häviää, mutta muitakin varmasti on aika pian. Eli ja näin piirtopöydällä sitten ei tarvi kovin paljon editoida tätä tänne nämä jäljet tekisin, tulee mitä, tämmöisenä, mitä tekisin tämmöisenä merkkeinä, niitä voi myöhemmin sitten sieltä poistaa. Kovin paljon tässä ei ole mahdollisuuksia ikään kuin monimutkaisempiin toimintoihin, mutta täällä on kalligrafia kynää, tämmöistä sumeaa kynää. Sen lisäksi näitä tekstejä voi liittää johonkin objektiin, jota se sitten seuraa. Ja lopuksi tämä tallennetaan. Ja silloin tämä video ikään kuin kuivattaa, se käyttää tämmöistä sanaa, se kuivattaa sen musteen tähän videon päälle. Ja siitä tulee uusi videotiedosto, jossa nämä musteet sitten näkyy. Tähän toimintoon kannattaa tutustua ja silloin tosiaan hyötyy siitä, että käytössä on jonkinlainen sähköinen kynä piirtoalusta tai sitten semmoinen tietokone, jossa näyttöön voi piirtää kynällä, mutta kyllä tätä voi käyttää myös ihan myös hiirellä. Vähän kömpelömpäähän se silloin on.